Etiopia on vanha maa. Joskus sitä kutsuttiin Abessiniaksi. Sanotaan, että nykyisen ihmisen syntysijat ovat täällä kymmeniä tuhansia vuosia sitten. Mestaavet asuu ja käy koulua Sidaman alueella. 16-vuotias tyttö on 8. luokalla ja aikoo opiskella sairaanhoitajaksi. Ammatin saatuaan hän voi auttaa perhettään tulemaan paremmin toimeen. Läksyjä on tehtävä ahkerasti, sillä koulu on ainoa tie parempaan elämään. Etiopiassa monen tytön koulunkäynti vaarantuu ja keskeytyy, kun kuukautiset alkavat. Mestaavet ja hänen ystävänsä Tirfe ja Meselets ovat päättäneet muuttaa maailmaa ja tehdä tyttöjen elämän paremmaksi juuri tässä koulussa. Koulussa on noin 1500 oppilasta, 24 opettajaa ja koulua käydään kahdessa vuorossa. Länin ja nenäpäivän avulla tyttöjen asema kouluissa paranee kuukautishygienia-hankkeen myötä. Hello, Miss Tawit. Tell me, how was the life for the girls at school before this project? Alba se noi shor rosolo savoite, rosinsa mini atto agandararci da non savoite, ba deka kesio attela. What happened then when girls didn't come to school? Timirten sa tamarate ba deka koleno timirten sa lo bono ba deka ta timirten lo vati katan sakot. Alba ya atto horon sinasa atera. Laa tsarketa kaamaa daafira akkawate bisinsana balaashaa koleno garuuno dehaa ishiraa dita kaamiraate bisonsa garuu daga akkawate nisiininsa gudaatele. Did you girls tell about this to your teachers? Astamaarete no dikulaa mine annaa amate no dikulaa beka isi aggaataame mine daainsa kiro mine follesaisaa. Tänne legmo kilasi terena dainsaro oso ake chanchi tansa ta give sunu ekke mata mi fulare akwe barra mine gudetan attemo de siten alban atte anar albani waja ya manal manu le do harate no waji sha koleno mine togo ofolino vi gottina isa terano waji sha akawote guadanyu le do wei mitemi atele do hasawate no folu rayanu dafra kote waji sha. Aiemmin tyttö jäi pois koulusta kuukautisten takia. Minkäänlaisiin särky- ja kipulääkkeisiin ei näillä tytöillä ole varaa. Hygienia-hankkeen myötä tytöt alkoivat vaatia koulussa uudistuksia ja tyttöjen koulunkäynti on lisääntynyt poikien tasolle. Muutos koulussa on todella konkreettinen. Katsotaanpa. Kuni rosinkeminen. Kuni aganundararci annara folishinemuminen. Kuni bisoa shine mominet. Kuni kilevenke minete. Kaichi niwavete kamboti. Then you got this plan project. How did it change your life here at school? Tumurtete minera alba lovontanni badengeke shino morosinke no. Adagmo tini pilane dagu gedensani dagu kawa dambete gede ka litionke fayima yana lowontan woyo no talelishanno kole atte pare takamine mudafira seunete enkeno dambete gede albi gede di ikkitano di koshashanno dambete takamine la paluta ma balante la paluta mare no balante se ne oino insan kasiltana de dino se ne kulios seenneno labballono mitteenni gamba assineenna seenuno labballono seennu agandaraalchi la'ehunni addiyo rosishi addiyo daafira labballono kaa'lita anke diddaggaffa anke yaatatta yanna. Aivan mahtavaa, että on olemassa tällaisia voimamimmejä, jotka laittaa tuulemaan. Tai se pitäisi olla ihan kaikkialla. Län ja nenäpäivä auttaa yhdessä tyttöjä ja opettajia tässä aivan mahtavassa projektissa. Hei, nyt kun sinä lahjoitat, niin sinäkin olet mukana. Turvata. Mitä? Jee! Yeah.